Ketä muita Dokella työskentelee? Koska Dokella työskentelee koko joukko muitakin ihmisiä, päätin aloittaa Shortchain puolelle tämän sarjan, jossa käsittelen Doken muunkin henkilöstön. Tämä on Killian Cole Coultier, 24-vuotias ohjelmistoinsinööri. Ei ympäristöasiantuntija eikä myöskään virkamies, mutta silti hän vaikuttaa nyt Yhdysvaltain ympäristönsuojelun viraston sisällä. Killian opiskeli McGill-yliopistossa Montrealissa ja työskenteli ennen Dokea korkean taajuuden kaupankäynnin firmassa Jump Tradingissa. Tällä taustalla Killian on sijoittu EPA:han nimellä Federal Detailee, tilapäinen työntekijä, joka on siirretty virastoon Doken kautta. Minulla itselläni on vaikeuksia ymmärtää, millä perusteella ihminen Jump Trading-taustalla tekee töitä ympäristönsuojelun parissa, mutta sillä on ainakin selkeät vaikutukset ympäristöön sekä ilmastoon tulevaisuudessa, sillä Killianin ja muiden Doken edustajien toiminta EPA:ssa on näkynyt ainakin seuraavasti. Lähes 400 työntekijää on irtisanottu sekä 400 apurahaa, joiden yhteisarvo on $1,7 miljardia, on peruttu. Näiden lisäksi 2 EPA:n alaista keskeistä toimistoa, Office of Atmospheric Protection eli OAP sekä Office of Air Quality Planning and Standards eli OAQPS-toiminnot ollaan lakkauttamassa tämän vuoden loppuun mennessä. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että voimalaitokset jäävät ilman sääntelykehystä, minkä myötä ne voivat lisätä päästöjä vapaasti, kun sääntelykehykset, jotka pakottaisivat niitä vähentämään saasteita tai investoimaan puhtaampiin teknologioihin, ei enää ole. Tämä tulee väistämättä hidastamaan ilmastonmuutoksen torjuntaa merkittävästi sekä lisäämään paikallisia terveyshaittoja esim. Elohopean kertymistä vesistöihin tai elintarvikeketjuihin. Se, miten paljon Killian on vaikuttanut näihin päätöksiin, emme tiedä varmasti, mutta varmasti vaikuttanut niiden toteutumiseen, kun on käynyt EPA:n dataa läpi. Tämä oli pelkästään Killian Cole Coultierin tarina. Jos haluat tietää, miten Doke on vaikuttanut Yhdysvaltojen hallintoon laajemmin, olen tehnyt aiheesta pidemmän videon kanavalleni. Sarja Doken muusta henkilöstöstä jatkuu Shortchain puolella.